Mutta hei, katkon jälkeen tänne studion tulee mies, joka kuvailee rakkauttaan autoihin yhdellä sanalla. Polttomoottori. Nähdäänkö? Otetaan pikku breikki tuosta lava-autosekoilusta ja tuodaan meidän ensimmäinen vieras lavalle. Tämä on mies, jota kutsutaan härvelimieheksi. Tervetuloa, Hessu Silvennoinen. Kiitos. Tää on suuri kunnia saada sut meidän Top Geariin. Aivan huikeeta. No en tiedä. Sä oot Heikki aikamoinen moottorimies. No joo, mulla on jotenkin varmaan verissä tullut ihan perintönä. Mun faija oli tämmönen Valmetin traktorikorjaaja ja korjasi myöskin autoja ja kaikkea. Ja sieltä on jäänyt mulle semmonen valtava intohimo autoihin. Montako autoa sulla on? Ei mulla nyt ole. Mulla on ollut ehkä 55 autoa, 60. 55? Joo. Wow. Kun me ollaan tässäkin jaksossa puhuttu teiniautoista, niin mikä oli sun teiniauto? Mun teiniauto oli meidän äitin Nekkari Jagst, eli Fiat 600. Fiat 600? Loistavaa, loistavaa. Sä kuitenkin oot aina niin polttomoottorijättiä, eikö niin? Mä oon polttomoottorimies, että mä oon kyllä semmoinen dieselmies ollut ja oon rakastanut aina perämoottoreita ja lentokoneita. Kaikki mikä pärisee vai? Kaikki mikä pärisee ja mieluummin kovaa. Ja näissä kaikissa kummeleissa on ollut tosi paljon näitä autoja, niin onko sieltä jäänyt joku tällainen rakkain? No kyllä se varmaan on se Kummelistoriesista se Saab 96. Se ralliauto? Kyllä. Se oli siis tehty Taunuksen V6 jäärätautosta ja sen takia siinä oli se jäähdyttäjä vähän kauempana ja suorat putket. Ei kulkenut mihinkään, mutta kova ääni. Ja sulla oli kunnon mekaanikko, muistaakseni Stefa oli siinä ja se korjasi ihan kaikki. Joo, se otti vähän ylimääräistä painoa pois Stefa ja kyydistä ja sitten se laittoi nitrotankkiin ja räjähti koko auto. Miten nämä sketsit te oikein niin keksitte nämä? Nämä on niin legendaarisia. Kyllä ne on ihan meidän sairasta mielikuvitusta. Että ei siinä niin hirveästi järkeä tarvittu. Niin. No, mä oon aina arvostanut ja ihaillut semmoisia ihmisiä, jotka löytää sen oman juttunsa. Ja ilmeisesti säkään et ollut hirveän hyvä koulussa ja sä oot jossain sanonut, että sä et olisi voinut edes tehdä mitään oikeita töitä niin sanotusti. Mutta sä oot löytänyt sen oman juttus ja oman rakkauden. No joo, kato, mä olin siis, mun oli päästötodistuksen keskiarvoa keskikoulun, oli 5,9. Ja se tarkoittaa, että siellä on aika monta vitosta. Mutta sitten yhtenä kaunina vuotena niin Amnesty International soitti mulle ja sanoi, että ne haluaisi myydä se hyvän tekeväisyys kaupassa sen mun todistuksen. Ja se haettiin sitten Kangasalon yhteiskoululta se todistus ja siitä saatiin joku 3 tonnia rahaa. Eikä? Niin, että harvoin tämän tason todistuksella on saatu tommosia rahoja. Aika huikeeta. Mutta hei, sun rakkaus moottoriin ei ole vaan jäänyt noihin autoihin, vaan sulla on oikeasti ollut myös lentokoneita. Mä lopetin viinajuoni, niin mä ajattelin, että mun täytyy saada joku yhtä Lopetit viinaa, rupet lentelemään. Niin, mä ajattelin, että mun täytyy saada joku yhtä vaarallinen harrastus. Ja niin mä aloin lentää ja se oli kyllä, täytyy sanoa, että nuo vuodet oli kyllä mielenkiintoisia. Mutta mä kuulin sen hurjaa huijaa, että kun sä lentelet tuolla, niin sä usein lennät valtateitä pitkin, niin kun sä navigoit tavallaan siitä. Ja joo, kuulemma tätä liikenneympyrästä, niin valitset vielä, että mihin suuntaan lähtee etelä ja pohjoinen. Ja... Nämä on Kuustosen keksimiä juttuja kaikkia. Mikko! Se on savolainen liero. Se on ollut kyydissä ja se luuli, että mä venän jollain puhelinlinjoilla suunnilleen suunnista, mutta kyllä mulla oli kartat ja mittarit, kyllä se ihan turvallisissa käsissä oli. Mutta entäs tää kuva? Ai, kato, siinä on meidän kerhon November Alpha Lima. Siinä on upea lentokone ja mieskarkki. On mieskarkki ja sitten tommonen Cardinal Cessna. Ja se on hyvä kone, se on meidän kerhon kone ja sillä on lentänyt kyllä Lappiin. Ja... Mut hei, sä kävit kanssa ajamassa kuule meidän testiradalla. Miten se meni?
No mä en ole radalla ajanut oikeastaan koskaan, että mä oon ajanut F-kuppirallia Opel Asconalla. Okei, Joo. takatuupparilla. Takatuupparilla. Niillä on makea vetää. On. Mennään kattoo sun ratakierros. Mennään katsomaan. Ei lähde mitään. Mutta toi lähtöhän meni aivan loistavasti. Ja... No, en tiedä, tää nyt on. Oho! Vähän liian hiljaa toi. Vähän osuu siinä tötsää ja... Renkaat kuitenkin vinkkuu. No, mutta ei mennyt tarpeeksi pyöreäksi toi. Se jäi vähän tuossa liian kireeksi. Pitkäs menee, meinaa mennä. Ihan surkea esitys. Siitä sikani vielä ja... Millainen tää rata oli sun mielestä? Se oli aika tiukka. Siis se oli toi kapea toi asfalttiosuus ja vanha heijä muisti tämmöisiä ratoja olla. Aika tiukkoja kurveja siinä oli. Toihan meni hienosti. Tuolla autolla ei Ja siinä maali. Antaa aplodit. Ja arvaa, mikä tässä on niinku loistava asia. Oli aika mikä tahansa, niin sä oot ensimmäinen, niin sä meet paaluun. Tätä mä niinku vähän uumoilin. Että. Ja katsotaan tässä sun aikasi. Se on semmoinen kuin minuutti. Minuutti 2 sekuntia. Vähän enemmän. No, minuutti 10. Aika hyvä. .75. Aika hyvä. Annetaan aplodit. Meet ykköseksi. Niin. Kiitos Hessi, tää on mulle suuri kunnia. Tuo on tiedätkö, toinen mun kultamitali mun elämässä, että mä oon ykkönen. Mikä oli ensimmäinen? Mä olin 6-vuotiaana niin vauhditon pituushyppi. Wow. Aivan loistava. Koska sä oot ollut viimeksi jäillä pelaamassa? Tiedätkö, mulla on polvi niin huonossa kunnossa, että mä oon vähän coachannut kesässä. No kiitti moi. Hei, muuten sä oot hirveä Ilves-fani, eiks niin? Olen, totta kai. Miksi Ilves, tai miksi Tappara tai Ilves? Miten niinku... Ai porkkanahousut vai? Miten tamperilaiset valitsee sen puolen? Se tulee automaattisesti. Se tulee niinku äidin maidosta. Joo, meillä oli joku kaupunginosajoukkue, kato mikä on Ilves ja siellä tuli pelattua sitten se vähän mitä tuli. Ja kaikkihan Tampereella pelaa jossakin vaiheessa. Niin, ja kato kitaran soitto tuli, niin se jäi siinä sitten. Se jätkä on vähän niin kuin Tapsa Rautavaara. Sä osaat vähän kaikkea. Joo, paitsi heittää keihästä. Etkö osaa keihästä? En osaa. Yhtään, se menee aina poikittain. Mutta hei, vauhditon pituus, se riittää sulle. Se on se mun numero 1. Lusikka on tallessa. Hyvä. Kiitos Jesus Silvenon. Antaa vielä aplodit. Kiitos.